Terve! Veikan kanssa otettiin ja lähettiin tuosta kotirannasta. Työnnettiin kaislikon läpi veneen ja lähettiin ajelemaan. Nyt ollaan tässä, mistä me loi ohi tää nimetön saari. Tultiin tähän vähän uistinta vetämään ja jikiä kokeilemaan. Ja varmasti tää yö ollaan tuossa Majasaaressa. Niin tuleepahan nyt se Majasaari, mistä puhuin. Niin siihen kalliolle mennään. Riipputeltalla ja riippumatolla. Keli on ainakin nyt hyvä, on tuuleton, aurinkoinen. Mutta mepä kalastetaan ja katsotaan tuleeko mitään. Jos ei tule mitään, niin mennäänpä Majasaareen ja laitetaan leiri pystyyn. Jotain sentään tuli. Tommonen kärsineen näköinen hauki, mutta tämä me lasketaan vapaaksi. Ei vitti sormia laittaa hauen suuhun. On meillä tossa nuo irrotut pihitkin sitten. Ei meinaa muuten lähteä. Semmonen vajaakiloinen. Vähän kärsinyt on, mutta vapautetaan tämä. Majasaaren kalliot on siinä selän takana, eli sinne Veikan kanssa leiri pystytetään. Kohta syömään. Veikka tuossa valittelitte kauhean nälkää, vaikka syötiin lähtiessä. Kyllähän se nälkä tällä ulkoilmassa tulee. Veikka ei malttanut tavaroita edes ottaa, kun kalastusinto vei. Nyt taitaa olla uistin kiinni, täytyy mennä avuksi. Joo, mutta pannaanpa leiriä pystyyn ja ruvetaan tekemään ruokaa. Joo, tähän Veikalle pistän tuohon isoon ja tuohon pieneen puuhun ja itselleni tuonne samaan puuhun toinen pää. Täällä meillä on hyvät oltavat, eikö vaan? Leiri on nyt pystyssä. Siinä on riipputeltta ja tuolla on Veikan riippumatta. Joo, kello jo yli 7 repii, niin me ruvetaan vähän makkaran paistoon tässä. Sitten vähän kalastellaan. Jes. Katsokko sinä? Me lähdetään Veikan kanssa käymään tuolla Majasaaren toisessa päässä. Tässä ei kalaa syönyt, niin katsotaan josko siellä vaikka söisi. Ei tullut siitäkään kalaa. Veikalla yksi uistin jäi pohjaan kiinni, mutta semmoistahan se on kalastus. Tänne on kato joltain jäänyt ankkuri. Oikein iso ankkuri. Jopa se. Kalaa ei oo tullut. Muutama ahven tossa seurasi, kun äsken heitteli. Ja Veikka meni nyt tuohon, missä oli ahvenparvi, mutta pieniä. Hyvin pieniä ahvenia. Ihan hyvä iltapala. Maistuu maailman kerrasta. Tää haju on vaan vähän erilainen. Niin, täällä laitetaan sieniä tässä.
No niin, iltapalat on nyt nautittu. Veikka tossa vielä mättää. Nuudelikuppi oli ihan hyvä. Tässä nyt kömmitään pikkuhiljaa petiin. Kello nyt ei ole kuin vähän yli 10, mutta tässä meikäläisellä loma on vähän niin kuin lopussa, niin pitäisi unirytmi kääntää semmoiseksi työrytmiksi. Joutaa mennä hyvissä ajoin nukkumaan ja nouseekin sitten hyvissä ajoin. Veikka kömpii tonne riippumattoon ja minä kiipeen riipputelttaan. Yö menee varmasti mukavasti. Veikalla nyt ei ole underblankettia, kun hän ei halunnut ottaa, mutta 16 astetta pitäisi olla yöllä lämmintä, niin mä en kyllä usko, että kylmä ainakaan tulee. Sitten jos tulee, niin herättäköön Veikka minut ja vaihdetaan paikkoja, niin Veikka saa mennä riipputelttaan ja minä nukun riippumatossa. Mutta eipä mitään. Terveiset Päijänteeltä ja hyvää yötä. Hyvää yötä. Huomenta. Veikan kanssa on ylös noustu. Veikka kehuu heränneensä 5, sitten jatkaneensa unia 7 ja sitten 9 Veikka nousi. Minä nousin tuossa 10 maissa vasta. Tosi hyvin nukutti, mutta tosi tuulinen ilta tai yö ja aamu oli. Että tuo riipputeltta, vaikka mä oon sitä tykännyt, niin täytyy sanoa, että siinä on kyllä muutamia aika semmosia pahoja suunnitteluvirheitä. Ja tuo tarppi on yksi niistä, että sitä ei saa sillä lailla hyvin oikein mitenkään. Ja mulla oli nytten puoliksi kiinni se niin kuin toinen puoli Storm modessa ja silti se läpsyi ja läpätti. Että eihän se nyt silleen mitään haittaa, mutta tosi kovalla myrskyllä niin sehän rikkoo sen tarpeen. Täytyy katsoa siihen, joko käyttää suojaisimmilla paikoilla tai sitten kehittää se tarppi, irrallinen tarppi vaan siihen niin kuin riippumatossa. Nyt meillä on tässä aamupala aika, nuudelia. Sitten pakataan tavarat veneeseen ja lähetään. Eli retkivideo on tässä. Sen verran tuossa vielä, että vien Veikan rantaa ja otan sitten Ainon siitä kyytiin. Me lähdetään Ainon kanssa kalalle, mutta siitä en video nyt hiero. Aino ei ole pitkään aikaa virvelönyt, niin siinä saa olla neuvomassa ja auttamassa. Eilen illalla Veikalla oli hyvä hauki tuossa. Siitä en kameralla kuvannut video, mutta jos kiinnostaa nähdä, niin tuolla minun Facebook-sivuilla on kelaa siitä, niin käy kattoo se. Semmonen reilu kiloinen hauki. Minä pesin jo hampaita, niin Veikka se itse siitä rannalle otti ja irrotti koukun kauen suusta ja vapautti nätisti kalaa. Hienosti Veikka toimi. Tässä oli myöskin meikäläisen kesäloman loppu, eli nyt on perjantai, niin maanantaina pitäisi sorvi ääreen taas ängetä. Ei kyllä huvittaisi yhtään. Retkillä tekisi mieli kulkea tässä lähiluonnossa, mutta semmonenpa se on ihmisen ja varsinkin perheellisen elämä. Kyllähän se jos itekseen olisi, niin saattaisin pian pari viikkoa napistaa. En kertoisi vaan kellekään, menisin mehtään ja olisin siellä. Mutta hyvää lomaa on ollut. Nyt on saanut levätä ja uupumus on tuntunut helpottava. Ei ole semmonen tekemätön olo nyt. Että se on hankalaa, kun on semmonen olo, että hirveästi haluaisi lähteä retkelle, mutta kun yksinkertaisesti ei saa aikaiseksi eikä pysty lähtemään. Se ei ole hääviä hommaa se. Mutta toivotaan, että tässä paremmaksi menee ja eiköhän siihen ratkaisu siihenkin löydetä. Mutta kiitos katsomisesta. Tämä oli tämmönen lähiluontovideo, eli mehän ollaan ihan kilometrin kotirannasta, no vähän yli, pari kilometriä. Tosi lähellä tähän vaikka soutamalla tuosta Muuramesta kylän läheltä soutaa, että jos ei hirveän huono keli ole. Ei ole pitkä matka, mutta nätit maisemathan tässä on ja mukavahan täällä oli olla kalliolla köllötellä. Mutta kiitos katsomisesta, seuraavaan kertaan. Moro!